ulkona on poliisi. Niillä ei ole pidätysmääräystä. Ne on tossa, mä en viitti kuvata niiden naamoja, mä voin saada syytteen yksityiselämää loukkaavan tiedon levittämisestä, josta mä olisin 10 vuotta vankilassa ilman oikeudenkäyntiä täällä Bulgariassa. Ne vihaa sitä, että mä puhun maalautasista. Siis että maailma ensinnäkin on maalautainen ja sen tuolla puolen maailmaa ympäröivän Antarktikan eli Etelämantereen tuolla puolen on myös muita maalautasia, joilla on oma aurinko ja kuu. Minä olen Aare Lehtonen, Suomen kansalainen. Tämä on kaikkein suurin tabu, tämä aihe, ja sen takia ne haluaa murhata minut, kuten Suomi24.fi salaliittoteoriapalstalla. Minut uhataan murhata. On uhattu jo monta vuotta, koska uskon asuvani Antarktikan eli Etelämantereen tuolla puolen uudella maalautasella 79 000 kilometrin päässä vanhasta maailmasta. Eli nämä kaikki maalautaset on yhdellä suurella tasaisella alustalla, ikään kuin suuren ravintolapöydän päällä on useita lautasia. Niin tämä on maailman katsomukseni. Ja mulla on siihen oikeus, mutta se ei kelpaa hyypiöille. Mulla on semmonen tunne, että mä olen ensimmäinen, joka tämän olen kertonut niin, että mä todella asun täällä Antarktikan tuolla puolen. Kyllähän tämä kanadalainen sisustustaiteilija nimeltä Matt Powerland, joka asuu USAssa tuolla Kaliforniassa, niin sisustustaidemaalarin ammatin ohessa hän pitää semmoista YouTube-kanavaa nimeltä The NASA Channel, ja sieltä mä olen saanut tämän maailmankuvan alun perin keväällä 2015, ja oli mulla tää kopiomaailma-idea jo 1990-luvun alusta lähtien. Mutta tää Matt Powerland sitten 25 vuoden kuluttua löysin sitten tästä ensimmäisestä tiedosta nämä Matt Powerlandin videot, ja mä olen ensimmäinen, ja hän oli myös ensimmäinen, joka aloitti YouTubessa, yleensä koko internetissä tämän litteän maa-ideoiden kertomisen, että tämmöstä. Ja sen myös, että mä löysin vuonna 2016 tuolta internetistä tietoa näistä kiinalaisista kopiokaupungeista, niin tää täydensi tämän koko mun maailmankuvan, mutta sitä eivät ihmiset siedä. Ei varsinkaan Suomi24.fi salaliittoteoriapalstalla, jossa minut uhataan murhata, että perääni palkataan murhaajat, koska mä kerron tämmöisiä asioita. Ne käyttää tekosyynä jotain. Koska lapset voivat järkyttyä tämmöisistä tiedoista, koska lapsillakin on vähin toimin pääsy lukemaan näitä asioita ja katsomaan näitä videoita. Mä laitan tän nyt nettiin tän. Tänään on 21. päivä maaliskuuta 2017. Mä laitan tämän videon ja sitten erään toisen muun videon tonne nettiin. Ja semmoista. Facebookiin, jonka nimi on Vladik Konstantin. Täällä sitä ollaan taas iltatuimaan täällä Antarktikan tuolla puolen teidän maailmastanne katsottuna. Eli minäpäs vähän näytän tässä näitä maisemia jälleen kerran. Tämä on minun tutkimuskohteeni. Se on muuta aika jännä, että toi Suomi-Maidan leiri ja sitten se vastapuolen leiri, se laittomien pakolaisten leiri siellä Helsingin keskustassa Rautatien torilla, niin siinä heidän molempien leirien välissä on jäärata, ja sitten
Se niinku on ikään kuin Antarktika, se jäärata, ja Suomi ensin leiri on niinku vanha maailma ja pakolaisleiri on se uusi maailma. Eli se on aika jännä symboliikka siinä. Ja että maa on tasainen. Suuri rautatien tori. Tässä te nyt näette näitä maalautasia. Eli tässä on niinku esimerkiksi omamme on tässä. Naapurimaalautainen on tuolla. Tässä välissä on tietenkin merta. Mutta mikä sen tietää, onko siellä eteläisellä maailman osalla todellisuudessa merta, jos kerran. Ja kuten itse uskon, että maa on litteä, niin katsokaa nyt näitä litteitä maista. Uusia maalautasia, ne on neliskulmaisia, mutta silti ne on kaikki samalla litteällä alustalla. Eli jos tämä nyt on se oma maailmamme tässä on naapurimaalautasia vaikka kuinka paljon. Tässä on niinku oma maalautasemme, siinä välissä jotain, ehkä merta, ehkä maata jossakin kohtaa, mutta taatusti ei ole siis näitä ikuisen lumen ja jään peittämiä maisemia, kuten annetaan ymmärtää. Ne on samanlaista kuvamanipulaatio-huijausta käsittääkseni kuin myös ne huijatut kuulennot. Eli tässä on naapurimaalautainen, tässä on oma maalautasemme, noin tietenkin symbolisesti ajateltuna. Ja sitten tämän naapurimaalautasen naapurina on jälleen uusi maalautainen. Näitä on vaikka miten paljon täällä. Tuolla näkyy myös sitten näitä. Eli tässä on vaikka kuinka paljon näitä naapurimaalautasia. Mielenkiintoinen tutkimuskohde. Onkohan nääkin tahallaan tähän järjestetty salaiseksi viestiksi minulle ja kaltaisilleni. Elikkä näin. Elikkä tää alusta on jatkuvasti tämmönen tasainen litteä, jonka päällä on sitten näitä maalautasia. Joko te nyt tajuatte, tää on hyvin yksinkertainen asia. Samalla valtavalla litteällä alustalla on yhteinen tähtitaivaskupu, joka on halkaisijaltaan 8 miljoonaa kilometriä. Tämä on vanha historiallinen tieto jostakin. Minä nyt tässä toi mun kuvaaja tulee tuolta, mun täytyy nyt mennä hoitamaan asioita, mutta tää nyt oli tää pointti tässä, mä halusin näyttää, kun viimeksi en huomannutkaan tätä koko asetelmaa tässä teille kertoa, niin nyt kerroin sen ja toivottavasti nyt uskotte edes jotkut teistä, että tämmönen sangen suuri mahdollisuus on, että tää valtava alusta on siis tasainen, jonka päällä on tasaisia maalautasia. Ei niin, että on yksi maalautainen ja se päättyy sitten johonkin tyhjyyteen, vaan on oma maalautainen, niin sanottu vanha maailma, ja sen naapureissa on sitten uusia. Nee. Niin tämmöstä. Vaan niitä on tosiaan useita maalautasia, joiden jokaisen yläpuolella kiertää siis tämä oma aurinkonsa ja kuunsa, mutta tähtitaivas saattaa olla yhteinen kaikille. Halkaisijaltaan 8 miljoonaa kilometriä. Sen alle mahtuu useita maalautasia, jotka ovat kaikki tasaisella alustalla. Tämmöisiä terveisiä täältä tänään. Ja katsokaa tuota kuuta, jos se nyt näkyy tuossa yleensä. Kuu. Ja semmoista. Joo. Sitten koko toi ihme kasvillisuus tuolla, niin eihän tää nyt ole normaalia. Joo, päätän tämän lähetyksen nyt tästä tähän. Kiitoksia katselemisesta. Ja myöskin esitelmäni, luentoni kuulemisesta. Moi!